Jere Karjalainen, meitä vastaan Saipan voittoputki alkukin, niin meitä vastaan se sitten piti päättääkin. No se on just näin, että isot 3 pinnaa meille ja hyvä, että pystyttiin katkaisemaan kaverin putki. Tänään voisi sanoa, että maltti oli valttia. Semmoisella jaksettiin jauhaa vahvasti sitä meidän omaa peliä ja muutenkin työhallarit oli päällä, niin millaisena sä meidän tänillä esityksen itse näet? No hyvä peli meiltä, että tosiaan kärsivällinen peli. Odotettiin ne paikat ja tehtiin tarvittavat maalit. Puolustettiin tosi hyvin koko peli. Ei me oikeastaan kaverille hirveästi paikkoja annettu tuohon. Hyvä peli. Niin, Saipa oli aika vaarallinen joukkue tänään, että ne jaksoi ottaa vastaan. Ja sitten kun ne sai itse niitä vähäisiä paikkoja, niin niistä alati vaarallinen. Niin taisi olla tämmöinenkin vähän uudenlainen kokemus aika hyvä tälle joukkueelle. No joo, totta kai vähän erilainen peli kuin nyt ollut tuossa. Totta kai kaveri tuli 7 pelin voittoputkessa tuohon, niin se on aina hyvä flow päällä silloin, että tietää, että kaveri on onnistunut tuossa niin, ja pystynyt raapimaan tiukkoja voittoja tuossa itselleen. Niin hyvä, että pelattiin tänään loistava peli meiltä ja saatiin voitto. Niin, millainen meininki tuolla kopissa nyt on aika vahva vire löytynyt meiltäkin? No vähän emaan päin koko ajan. Kyllähän kopissa on koko aika ollut hyvä meininki, mutta peli oli vähän tukkossa tuossa alkuun. Ja nyt alkaa löytyä ajat samalle sivulle ja peli alkaa tuottaa hedelmää tässä ja koko ajan mennään eteenpäin sen kanssa. Äijäkin viilettää nyt 3 ottelun maaliputkessa ja muutenkin pelaaminen on todella ahnasta, niin taitaa aika hyvin luistaa tällä hetkellä henkilökohtaisestikin. No joo, Otto painaa niin paljon hommia tuossa ja Japi, että helppo itselläkin tuossa. Nyt sitten pari päivää breikkiä peleistä, mutta sen jälkeen kova viikonloppu edessä, Jyppiä pelikansi vastassa, niin millä mielin kohti tulevaa viikonloppua? No ei mitään, puilaillaan tässä ja ladataan perjantaita kohti, että siellä on kova peli Jyväskylässä ja sitten toki lauantaina siitä taas back to back kotiin pelikanssi, että ei ole helppo viikonloppu tiedossa. Isoja pelejä.